Hei! Moikka kaikille! Moi! Tänään me vastataan teidän lähettämiin kysymyksiin, mitkä te olette lähettänyt meille heinäkuussa. Me ollaan tosin unohdettu vastata näihin, Kiirettä on pitänyt ei kerkeä. mutta aloitetaan. Missä te tapasitte Viljamin kanssa ekan kerran ja mikä oli vuosi? Oliko se rakkautta heti ensisilmäyksellä? Rakkautta oli jo Hyvinkään parkkihallissa. S-Marketissa tavattiin. Joo, eli 2009 tavattiin S-Marketin parkkihallissa Hyvinkäällä ja sit se oli menoa. Se oli menoa, sitten tässä ollaan. Tökkiikö blokkaaminen koskaan? Jos tökkii, mistä saat motivaatiota? No, tulee kausia, että se tökkii ja silloin mä pidän muutaman päivän tauon, että mä en kirjoita. Ja sitten mä koitan keksiä vaan kaikki aiheita ja lakata kynsiä, että mä saan sisältöä blogiin. Ja ikinä se ei ole vielä tökkinyt niin pahasti, että mä haluaisin sen lopettaa. Suurin unelmasi, elämäsi 3 tärkeintä asiaa. Oletko perso makealle, mitä pelkäät? Vastaassa 2 näistä, mä vastaan 2. No, makeille ollaan ainakin persoa, sen huomaa kyllä tuolla keittiössä meidän karkkikaapista, mikä pursuu karkista. Että sitä kyllä syödään tosi paljon karkkia. Karkki on hyvä. Nyt pitäisi ehkä rajoittaa vähän karkin syömistä. Katsotaan, mitä uusi vuosi tuo. Mitä pelkäät? Pimeetä sä pelkäät. Niin, pelkään pimeätä ja ampiaisia ja... Mitä muuta pelkää? Kaikkeahan se pelkää. Niin. Mä pelkään välillä, että joku tulee meille ovesta sisään. Elämäsi 3 tärkeintä asiaa. Äiti, Viljami ja koirat. Suurin unelmasi. No, meidän suurin unelma on ehkä, että me päästäis joskus muuttamaan yhdessä ulkomaille. Niin, eiköhän se olisi aikamoinen kokemus. Mitä alaa olet opiskellut ja mitä teet työksesi? Mä oon opiskellut catering-alaa, mutta se ei ollut sellainen, mistä mä tykkäisin ja mitä mä haluaisin tehdä työkseni. Ja sen jälkeen en ole lähtenyt jatkaan opiskeluja. Ja oon tällä hetkellä sairaslomalla. Rakennusalan hommia teen minä. Niiden parissa pyöritään. Kuinka kauan olette seurustelleet? 2009. Onko se sitten 6? Meillä tulee 6 vuotta nyt alkuvuodesta. Onko hän se oikea? On. On. Käyttekö töissä vai opiskeletteko missä? No, mä vastasin jo tohon, että mä oon sairaslomalla ja Viljami käy töissä. Mikä on lempikynsilakkamerkkisi, entä väri? No, lempikynsilakkamerkki on Essence ja Opi. Ja sitten Indialakoista Picturepolis. Värinä pinkki, ehdottomasti. Mitä koiruuksille kuuluu? Hyvä. Tule tänne. Tule. Hyvä kuuluu. Niin. Papi syö luutaan tuolla niin antaumukselle, että se ei kameraa kerkeä, mutta hyvää kuuluu papillekin. Missä näette itsenne 10 vuoden päästä? No, toivottavasti nähdään itsemme terveinä ja työelämässä tietenkin. Ja ehkä lapsia. olisi se kiva, jos lapsiakin tulisi, joo. Kyllä. Puolison paras piirre ja huonoin. No, paras piirre. Varmaan, että sä oot kiltti ja kohtelet mua hyvin. Huonoin piirre on varmaan se, että Viljami välillä tekee katoamistemppuja. No, välillä pitää aina juhlia. Ja mikä mun paras ja huonoin piirre on? No sä oot tommonen tiukka jämäkkä täti ja pidät mut täällä ruodussa, niin se on ihan hyvä piirre ja kiltti tietenkin. Ja... No. Onhan noita piirteitä, vaikka vois kertoa tässä aamuvasta. Mutta... Suositteleeko aloittamaan blokkausta?
No, jos on oikeasti aikaa ja tykkää kirjoittaa ja jakaa elämää, niin sitten. Mutta kun blokkaamisen aloittaa, niin se on oikeasti aika haastavaa ja siihen menee todella paljon aikaa. Mistä innostuit aloittamaan kynsien lakkaamisen ja blokkaamisen? Mä luin silloin ihan muutamaa kynsiblogia. Ensimmäinen oli varmaan Sonnela. Sitten mä kiinnostuin siitä itse ja rupesin lakkailemaan. Ja sitten mä päätin, että nyt mä perustan blogin. Aluksi siellä ei ollut niin paljon kynsiä, mutta nyt ajan saatossa se on päätynyt aika lailla kynsiblogiksi. Miten Viljami suhtautuu kynsilakkaustaksiisi? Onko asia ok vai nalkuttaako siitä? En mä enää kysy. Se ostaa mitä ostaa ja ei siihen auta sanoa yhtään juuta eikä jaata. Ei se nalkuta. Enemmän se nalkuttaa siitä, kun noita pahvilaatikkoja ja lakkoja on ympäri asuntoa. Jos se pitää fani tyytyväisenä, niin ostakoon. Ei se ole siinä mitään. Mikä on parasta blokkaamisessa? Entä ikävintä? Oletko koskaan harkinnut aloittavasi mitään muuta kuin kynsiblogia? Mistä kynsilakan väristä koostumuksesta et pidä? Parasta blokkaamisessa on se, että mä saan kirjoittaa ja jakaa mun kynsiä ja ajatuksia sinne. Ja sitten tietenkin ihanat kommentit ja lukijat. Ikävintä on... No se vie aikaa tosi paljon ja välillä tulee tosi ikäviä kommentteja, mutta niihinkin on oppinut jo suhtautumaan. En ole harkinnut mitään muuta, että mun blogi on vähän niin kuin, että kynnet ja muuta, että se on pääsääntöisesti kynsiblogi, mutta mä kirjoitan sinne välillä ihan mitä sattuu. Mistä kynsilakan väristä kautta koostumuksesta et pidä? Väreinä ehkä keltainen ei oo sellainen, mistä mä tykkäisin. Ja mä kyllä, ei oo mitään koostumusta, mistä mä en pitäisi. Mistä sun nimi tulee? En oo ennen törmännyt faninimeen ja musta se on aika nätti. Se tulee mun isän puolelta, Kreikasta. Ei kai muuta. Mitä yhteisiä tulevaisuuden suunnitelmia teillä on? No niihinkin on vastailtu jo niin, tuossa vastattiin, mutta siis terveys, työt, lapset, asunto, ulkomaille muutto. Se perus, koko elämä siinä. Perustarpeet. Onko teillä yhteisiä harrastuksia? Jos on, niin millaisia? Sohvasurffailu. Sohvasurffailu on meidän harrastus. Joo. Että ehkä pitäisi välillä... Elokuvat, sarjat, että kyllä pitäisi saada perseet tuonne pihallekin joskus. Kumpi käy yöllä jääkaapilla? Minä. Joo, minä olen yösyöpä. Mä syön iltaisin, mutta en enää sitten. Mikä on 11 jälkeen. Niin vähän ehkä välillä. Kummalta luonnistuu mykkäkoulu paremmin? No kyllä se sit kummaltakin luonnistuu. Ehkä enemmän multa, mä oon aika kauan hiljaa. Ja sitten mä rupean puhumaan. Kumpi tilasi viimeksi pizzan? Itse asiassa tossa... Minä kävin hakemaan. Niin, Viljami kävi hakemassa. Meillä oli meidän ystävä kylässä ja siinä rupesi illalla 11 aikaan tekemään mieli pizzaani. Kipasin sitten pizzan. Jos saisit suunnitella toiselle tatuoinnin, niin minkälainen se olisi? Jos vanille, niin kyllä se varmaan joku kukkatripaali olisi joku, missä on paljon värejä. Jos mä saisin sulle, niin se olisi ehkä sellainen... Tai kukkaköynnö, sen ei tripaali ehkä. Se olisi ehkä sellainen iso koko käden, missä olisi pääkalloja ja kaikkea mahdollista. Mikä on sun lempielokuva? Itse mä tosi vähän katsoin elokuvia. Marley ja Me varmaan. Mut Marley ja Me, me katsottiin se joskus, kun mentiin Turkkiin niin lentokoneessa ja se on tosi hellyttävä. Mikä on lempi TV-sarja? Salkkarit ja Uusi päivä. Mistä musiikista tykkäätte?
Mä kuuntelen aika lailla iskelmää ja sitten poppia. Onko se poppia? No, poppia. Mä kuuntelen radiota. Ja Viljami sit kuuntelee taas... Kapulantaa melkein tulee kuunneltua niin. Ja yötä ja kaiken näköistä. Nirvana. Niin, ja suomi-poppia, rockia. Joo. Mikä on sun motto? Mun on pakko vastata, että mä oon koittanut miettiä sitä joskus, mutta ei sellaista oo. Ei mottoa olla erilaisia. Meillä ei ole mottoja. Kumpikas on aamuisin äreämpi? Kyllä se varmaan minä taidan olla. Viljami. Mä oon aamuisin hyvällä päällä. Sekin riippuu niin paljon aamusta, että miten sitä herääkö sitä hyvällä päällä vai huonolla päällä. Niin. Se on vähän aamustakin. Viimeinen. Mikä olet ammatiltasi, entä Viljami? Mulla ei ole ammattia, eli siis on jättänyt koulun kesken. Jos haluan, niin voin käydä sen loppuun, mutta en halua sitä alaa, niin en lähde. Ajattelin ensi vuonna hakea kouluun, jos nytten kaikki menee suunnitelmien mukaan. No sekä työmiestaiteilija ei ole ammatti ollut, että töitä on aina tehty. Siinä se melkein. Siinä ei ammattia tarvitse, kun töitä tekee. Kiitos paljon teille kysymyksistä. Ja nyt pyydettiin itse asiassa jo uutta kysymyspostausta. Lähettäkää jostain muitakin kivoja kysymyksiä. Mulle saa lähettää kans kysymyksiä, ja niin mä yritän vastata. Älä puhu päälle. Me ajateltiin, että nyt ensi vuonna me tehtäisiin enemmän videoita. Eli te saatte laittaa meille kaikkia kysymyksiä, ideoita, haasteita, kaikki otetaan vastaan, niin pyritään niihin vastailemaan sitten tekemään videoita sen perusteella, että mitä kukakin haluaa. Jes, kiitos. Moikka! Siitä täytyy vähän